kännipäissään luvattu hapansilakan syönti. Sixpacki. Näitä herkkuja on pyörinyt täällä nyt. Aika hienot muovikassit. Kuinka kauan näin on pyörinyt? Nyt varmaan stryyttää tää. Varo ettei se purskauta. Hyi vittu! Hyi saatana! Kato, puskee koko ajan tuolta pientä. Haistaks sä? Joo. Vitu takille. Hyi vittu. Hyi vittu. Jäteveden puhdistamo ei oo mitään. Ei vittu, mun on pakko mennä kouluun. Mitä vitulla tää purkissa auki? Hei. Ei muuta kuin auki. En mä pysty kattoo. Siis hyi. Tää on ihan sairas tää haju. Ei. Hyi vittu! Hyi! Siis hyi. Ja nää kaverit on tosiaan muhinut täällä kauan. Mitä? Ei oo sanoja. Kauan nää on muhinut? En mä muista, vittu varmaan vittu. Kaikkeen pahaan tottuu. Hyi vittu. Kato tota lientä vittu, mikä näköistä. Sitten sinne pikku maistiainen. Se tulee oleen sairasta. Siis. Hyi vittu, mä menin tän saatanan muovikas.
Ehkä maailman pahin haju. Siis, joo. Vittu saaksen tosta, niin vittu mä en jaksa enää. Väännä se siitä auki. Ja se siitä sujauta. Tällä ei oikeesti tee enää mitään tällä avaajalla. Pistää pesukoneeseen ja syödään huomenna vähän. Kyllä mä tän nuolasen. Joo joo. Eihän se nyt Hyi vittu, hyi saatana. sieltä. Lähtikö auki? Hyi saatana vittu. Kato mitä. Siinä on pieni siipale. Vähän ollut huolimatonta tää mun avaustyöskentely. Ei jumalauta. Se on saatana, josta tähän jää sitten tää homma, ettei saa purkkia auki. Tää mentää tää vitun jänteitä. Noniin. Hyi helvetti. Noniin. Miten sieltä löytyy? Hyi vittu. Ei se oo vielä jostain jumissa. Tuolta. Hyi vittu. Noniin. Hyi saatana. Hyi vittu. Se on oikein keltaista tonne. Ihan oikeesti. Ei saatana. Se on hapanta. Se voi sanoa, että se on hapanta. En mä saa sitä enempää. Mä vähän. Väännät vaan. Hyi vittu. Hyi saatana. Siinä kun siipaloit yhden. Ja tätä pitää vielä syödä. Kyllä yhden pienen siipaleen. Mutta siis se on haju. Siis se on jo. Kato, mä vedin sormeni auki. No eipä tietysti, että pieni hapan sormen. Vittu mitä suikaletat. Juone nest. Hyi vittu. Kato. No ei kato. Kato. Ei, mikä se on vittu? Kato. Mikä, oota. Vittu. Ei tää näytä miltään syötävältä vittu. Nyt pitäis olla kuulemma hyvä. Vitu hyvä vittu. Se on hapan silakka. Mä lupasin sulle, mä vedän. Joo. Hyi vittu. Sulla on hieno kauluri. Mun on pakko tää maahan nyt. Mä vedän tän yhden saatanan paskiaisen naamaani ja vittu that's that, en mä toi koko That's sixpackia sun. Ei vittu. Nyt sitten mennään. Ruottalaiset te ootte paskoja ihmisiä vittu. Ei vittu. Onko silli hyvä? Sun ihan sairaata vitun ruotojakin.